Tässä herättelemään vähän koneita. Tuolta kaikki radat ja kaikki radat auki. Ja käynnistä uudelleen. Huomenta. Siellä ne heräilee. Kaikki yhdessä koossa. Kaikessa on keila. Radat on valmiina. Pelkästään keilaaja puuttuu. Semmosen mä tossa huomasin, että vitonen ei oikein näyttäisi jakavan näitä keiloja. Siellä on tämmönen tilanne. Mitäs se oikein touhuu se kone? Katotaan. Joo, se meni ihan jees. Antaako se nyt uudet keilat? No eihän siinä mitään ongelmaa ole. Viime viikolla piti vähän korjata tota kohtaa tosta edestä. Siinä oli vähän päässyt jumittumaan toi kynsi tosta, ja tossa on tommonen solenoidi, mikä nostaa sen tonne. Siellä oli vähän, piti vähän rasvata ja viilata ja näin edespäin. Nää on tämmösiä ihan mekaanisia laitteita, että näitä pitää korjata, no, jos ei päivittäin, niin viikoittain ja kuukausittain. Et semmottos. Siinä on ihan moottori ja toinen moottori ja takamoottori ja tota laatikkoa kutsutaan aivoiksi ja huomi kaikki tuntekin on.